No niin, terveisiä Joensuun eteläpuolelta Suursaaresta. Hyvää helteistä heinäkuista iltaa. Ollaan tässä paineltu saanalla nyt pari päivää tuota Savonlinnasta kohti pohjoista ja ollaan matkalla Joensuuhun ja helteet on pitänyt meitä hyvänä tai kurittanut miten sen ottaa. Ja viime yö oltiin Enonkoskella ja tänään lähdettiin aamusella sitä ajamaan ja mitäs me ajeltiin jotain 6 tunnin luokkaa. 6,5 tuntia taisi tulla kaiken kaikkiaan rantautumisiin. Ja ollaan nyt tässä Suursaaressa. Varmaan aikalla Pyhä Selkä on tuossa edessä vielä, mistä sitten pitää painella Joensuuhun. Paasiselän yli tultiin ja aurinko porotti armottomasti ja on kyllä vienyt veneilijältä mehut pois. Joo, ajateltiin lähteä käymään nyt tuolla Suursaaressa vähän kävelemässä vesipullon voimin ja jahka sieltä pääsee, niin mä veikkaan, että toi järvi on aika houkutteleva vaihtoehto käydä kylpemässä päivä synnit pois. Suursaari on mitä ilmeisemmin tässä Joensuun eteläpuolella tämmöinen paikka, missä saarelaiset ja kesäasukkaat on kokoontunut vuosikymmenten aikana. Ja tässä on laivalaituria, venelaituria, grillikatosta ja vessaa ja jotain muuta. Katsotaan minkä verran tuolla jaksetaan olla. Maisema näyttää nyt siltä, että tulee aivan loistava ilta hellepäivän jälkeen. Vesi on matalalla, niin kuin näette. Saanasta joutuu vähän laivalaiturille kiipeämään. Venelaiturille ei ihan mahduttu tuohon Bellan perään. Mutta tässähän tää ilta menee. Katsotaan mitä reissu tuo tullessaan. Huomenna olisi tarkoitus olla Joensuussa ja Suursaari näyttää lupaavalta. Akselipainoakin Suursaaren laiturille saa tuoda 2 tonnia, niin se kannattaa meidät vielä tänne veneilyn jälkeen nippa-nappa, kun ollaan tuossa kannella hikoiltu ylimääräiset painot pois. Tässä tulee Suursaari. Siellä on grillikatos. En ole koskaan siis aiemmin itse tässä käynyt, että tämä esittely voisi käydä turhan päivästä. Infotaulu ja Pidä saaristo siistinä ry:n roskapiste ja eiköhän tuolta Huussissakin jostain löydy. 30 asteen lämpötiloilla ei hirveästi tee mieli saunaa lämmittää, mutta siis veneessä. Mutta rantasauna olisi kiva löytää jostain. Katsotaan löytyykö tällä reissulla. Vai mitä mieltä? Kyllä, eikö lähdetä hikoilemaan? Lähdetään hikoilemaan. Kävelään täällä Suursaaressa ja katsoo kun tömisee, niin metsäpalovaroituksia kannattaa oikeasti kunnioittaa. Aika kuiva maasta. Aivan rutikuiva. Ja hengästyttää täällä helteessä. Pitää olla kyllä aika jääräpää, jos täällä jonkun tulen tekee. No, jatketaan. Noi, nyt me ollaan kävelty tää metsätietä. Täällä piti olla kartanon jäänteet, mutta tuntuu vähän siltä, että me ollaan eksytty. Täällä on vaan kiveä ja multaa. Huuhkaja huutaa tuolla takana jossain. Ei oo kyyhky. Ai kyyhky. No kyyhky tai huuhkaja, joku sulkainen otus kuitenkin. Nyt kun valuu hiki, niin parmat tulee kimppuun. Jos meitä ei koskaan näy, niin... Et sitten näe kyllä tätä videoa. Niin, tää on game over. Siellä on karhuja, käärmeitä ja myrkkyjä. Aina ei kannata lähteä metsäautotielle. Löydettiin tää polku, mitä varmaan etittiin. Huono puoli on se, että ei oikein tiedetty, että mihin suuntaan tää lähdetään. Lähdettiin sinne suuntaan, missä luullaan, että on järvi. Todennäköisesti tällä videolla ei tule olemaan muuta kuin Suursaaren ympärikävelyä metsäautotielle ja valistusta metsäpalovaroituksesta. Täällä on helvetin kuuma ja ihan liikaa paarmoja. Palataan tähän Blair Witch-projektiin
hetken kuluttua. Me tultiin jonkun oikean ihmisen pihaan. Täällä asuu ihmisiä. Siksi tää tie oli niin hyvässä kunnossa, kun täällä asuu ihmisiä. Ja kaukana väijyy ystäviä. Noin, jatkettuamme tuntikaupalla tai ainakin minuuttikaupalla rämpimistä paarmoja ja luonnon armoilla olemme takaisin saanan luona, missä on kylmä viinikaappi ja ilta-aurinko. Ja olemme selvinneet tästä järkyttävästä koettelemuksesta. Siitä huolimatta Suursaari, vittu näitä, anteeksi kirosana, harmin näitä parmoja, parmaksia. Suursaari on hieno paikka. Vaikka tällä kertaa emme kummituskartanoa sieltä löytänytkään. Ehkä tämä auringonlasku sen meille korvaa. Joo, ja me ollaan itse asiassa nyt metästetty. Eilen oltiin jo lähellä Enonkoskella, se jäi pikkasen yhden saaren tai tuo auringonlasku. Tänään näyttää lupaavalta, että nähdään pidemmälle tätä auringonlaskua. Nyt on ollut tosi makeita punertavia taivaita, niin joo, järveen pesulle ja auringonlaskua ottelemaan. Ja humalassa ei saa uida, silloin voi hukkua. Pitäkää huolta rakkaistanne. Moikka! Moi!